Minä menen täällä etupuolella, katon aina vähän niinku kuvaamaan tältä eestäpäin, niin mä säikytän kaikki kalat tästä rannan tuntumasta. Pojat tykkää hyvää. Nähdään. Mennään koittamaan, miten se tulee. Mitä on niinku tavoitteena? Jäi tämmönen taimenen möllykkä pitäis tulla. Sitä lähdetään hakemaan. Mikä tässä? Lähdetään kokeilemaan saaraskuvaa. Hienon näköinen paikka. Hyvä viltä. Ei muuta kuulu. Leuka rintaa kohti uusia pettymyksiä. Morjesta, se on Allani Dragonfly erävideosta. Tällä kertaa minä olen päässyt kuvaamaan Juhanan ja Antin matkaan tänne Hossan Kuikkakoskille. Kohdekalana meillä on Juhanan sanojen mukaisesti 60 sentin mittainen taimen. Ja nyt on kesäkuun loppua, hieno keli. Vähän vettä ripistellyt päivän aikana, mutta nyt paistaa aurinko tuolta vähän pilvien lomasta ja aivan mahtavilla fiiliksillä kuvataan ja katsotaan, että mitä tämä ilta tuo tullessa. Miten Antille? Tässä on se aloitus, heitotto, heitotto. Minkälaisilla perholla lähit liikenteeseen? Onko vakio vai joku uusi? Ei, nyt kokeillaan vähän uusi. Aika tumma. Täällä on aika kirkas vesi, ehkä aloitetaan. Ja hakuammun. Mikä se on perhokalastuksessa viehettävintä? Jotenkin tämä on vaan semmonen laji, että tää hurahtaa aika hyvin. Tietenkin se, että kun voi omia perhoja tehdä ja niillä kalastaa ja niillä saada kaloja. Varmaan se on se yksi osa. Tätä jaksaa tehdä päivän, vaikka ei tuiskaan mitään. Erikoista hommaa. Arjesta irtautumista. Sitähän tää. Aurinkokin pilkistää tuolta nyt tällä hetkellä ja sääskiä ei ole paljon. Paljon ei ole sääskiä, muutamia mäkäräisiä, mutta aika rauhassa saa olla. Antilla on pari pientä tärppiä ollut ja yksi tuli vähän matkaa kyyvissäkin. Eiköhän se vielä se isompi nappa tässä, niin saadaan videolla. Ei masennuta tuosta pienemmistä. Niin mihin tarkoitukseen sulla on se keppi? Tämä on kahluusauva. Täällä kun koskessa kahlataan ja kivikkoisena on pohjassa, niin tällä pystyy ottaa hyvin tukea. Tuolla koskessa, jos on hankalampiakin paikkoja. Ja sitten jos sattuu kalaa ottamaan kiinni ja joutuu kalan perässä menemään alaspäin, niin tämän kanssa on, saa paljon tukea tästä ja ei kaaju.
Mikä on seuraava ottiväri? Toi rekki. Ei harmaita aavistusta. Miten on sujunut? Tätä pari kertaa on käynyt tökkää perholtavaa, mutta ei ole tarvittanut vielä. Onko ollut isoja? Pieniä. Ootko jollakin lemppari perholla liikenteessä vai ihan uutta kokeilemassa? Ihan kokeillaan uutta. Semmosta mitä ei ole uitettu vielä kertaa. Kaikille pitää antaa mahdollisuus. Mikä se olisi seuraava hyvä paikka? Tosti nyt tos. Sieltäkö tullut? Sieltä tullut. Nyt tulee se iso. Käytiin tuolla ylempänä vähän matkaa kokeilemassa ja tultiin nyt takaisin tänne Lähtökoskeen tai tänne Kosken alapäähän. Ja tässä on vähän isompi virta. Onko sitten joen koko hyvä? Joen kokohan on. Tää on aina hyvä. En mä tuu huonoihin paikkoihin. Tai no, onpa niitä ollut huoniakin paikkoja, mutta välillä vähän isompia jokia ja välillä vähän pienempiä. Kyllä. Tässä ei pahasti edes rantapuskaa, niin ei, tässä on hyvä heitellä. Helppo. Heittäis vaan tuon tuulemisen. Vielä mukavampi. Toki sitten on noita ötököitä jonkun verran tässä kaverina. Lakkaa tuulemasta. Eiköhän tässä pärjätä. Vielä kun saatais kala. Kyllä, näinpä. On tältä joskus joku saanut jotakin. Miten se on perhokalastusreissu mennyt? Se on mennyt hyvin, paitsi kaloja ei ole tullut, kaloja, mutta ei ole aina tärkeä. Nyt on ihan hyvässä säässä saatu olla täällä luonnossa. Vähän on tuuli rauhoittunut, vaan vielä on semmoisia melko kovia puuskia. Mutta mitään ei ole jätkät saanut, eikä ole saatu videollekaan. Ei, huonoja kalastajia. Ei ole saatu videollekaan. Pitää lähteä jotain muuta syömään kuin kalaa. Näin on. On se joku saanut noita taimenia, kun päät laitettu tonne kyllä puuhun roikkumaan. Kyllä. Mitkä on Juhanalla fiilikset? Suuri pettymys. Ei tullut 60 senttiä. Ei tullut. Tai ehkä sitten ensi kerralla. Kyllä se vielä tulee. Mm. Tänään on vielä aika. On. Hyvinkin. Se on sitten eri video. Kiitoksia kun katsoitte tämän videon ja pistä kommenttia mitä tykkäsit ja palataan sitten seuraavissa videoissa asiaan.